772 lähestyy alapitkään. Ja vielä kerkies. No niin, ja tullaan piikkimatolle valmiina. Loppu. Mene vaan. Loppu. Mene vaan. Se on pois päältä. Pois. Meillä on videonumero päällä sillä kun tuo. Kyllä on. Toki se, että sitä autoja pääsee sitten välistä. Sillä vähän vaikuttaa, että oikea eturengas voisi olla kans rikki, repsottaa vähän. Jos toi auto pysähtyy, niin 707 on meidän varmistusvartio sitten. Vittu, jos menee oikkaisella, voi perkele. Aika pahasti rupaa jo lenkottamaan, joutuu pökältämään melko pienen, että pääsee eteenpäin. Onko teillä perhekaasua kunnossa autossa? Se ei pysty ainakaan etsimään nyt, että se on tuolla takana jossain. Nyt tulee isoja osumia kyllä. On niin raskas auto, että vaikeeta on kyllä tämä pysäyttäminen tällä tavalla. Sitä päätään ihan sivullekin ehkä liian vaarallista mennä. Selvä. Sitten voi vittu. Hyvä 702 sai. Kokeileko takatulomista? Voi vittu. Nyt pitää tehdä sitten. Vittu. Ajoksiin kiinni. Kiinni vaan. Ambulanssi paikalle. Joo, ambulanssi esitellään. On lähellä.